On äärimmäisen harvinaista, että eduskunnassa kaikki puolueet ja kaikki kansanedustajat ovat yhtä mieltä jostakin asiasta. Tämä historiallinen hetki koettiin 3. päivä helmikuuta. Konkariedustaja Pekka Vilkuna sanoi liikuttuneena, että tästä asiasta eduskunta on yksituumainen kuin 25 millin naula. Mikä oli tuo asia? Eduskunta hyväksyi yksimielisesti harmaan talouden torjuntaohjelman. Jokainen puhuja piti välttämättömänä, että 5 miljardin euron veroaukko paikataan ja että rakennuksilla, ravintoloissa ja kuljetusalalla pelataan reilua peliä, jossa rehellinenkin yrittäjä voi menestyä. 4 kuukautta sitten eduskunnassa jokainen puolue vannoi, että nuo 25 toimenpidettä sisältyvät seuraavaan hallitusohjelmaan, istuipa hallituksessa sitten kuka tahansa. Ja kuinka sitten kävikään? Muutama päivä sitten Voima-lehti julkaisi hallitusneuvotteluista saamansa muistion, josta ilmenee, että kokoomus ja RKP yllättäen jarruttavat harmaan talouden torjuntaa. Eduskunnan hyväksymä lista ei niille kelvannutkaan. RKP ei halunnut tiukentaa rangaistuksia eikä lisätä viranomaisten tiedonsaantia. Kokoomus ei suostunut siihen, että työmailla tarkastetaan kaikkien saavan asianmukaista palkkaa tai että ulkomaiset yritykset joutuvat rekisteröitymään Suomeen. Näyttää helposti siltä, että kokoomuksen todellista ääntä ei käytetä eduskunnassa, vaan Elinkeinoelämän keskusliitossa. Tämä on toisaalta tutkimusten valossa kummallista, sillä harmaan talouden pääaloilla yrittäjien valtava enemmistö pitää pimeää työtä vakavana kilpailun esteenä tai haittana. Hallitusneuvotteluissa harmaan talouden työryhmää vetävä demarien Jukka Gustafsson vakuuttaa, että tilanne on nyt huomattavasti parempi. Eduskunnan yksimielinen tahto otetaan huomioon, lainaus, tosi hyvin. Mutta. Asiassa on yksi mutta. Tärkeä osa harmaan talouden torjuntaa on estää sijoittajien veronkierto, jolla ulkomaiden kautta voidaan välttää osinko- ja myyntivoittojen verotusta. Valtio menettää verotuloja joka vuosi 800 miljoonaa euroa, eli saman verran kuin mitä se sijoittaa peruskouluihin. Edesmennyt hallitus halusi tehdä tästä veronkierrosta laillista, joten se toi eduskuntaan esityksen nimettömien hallintarekistereiden laajentamisesta. Samalla yritysten omistajatiedot salattaisiin, mikä varmastikin sopii vallanpitäjille. Toistaiseksi julkiset tiedothan ovat johtaneet vuosien varrella moniin paljastuksiin, alkaen Ulf Sundqvistin bisneksistä aina maanrakennusyhtiö Destian suhmurointeihin. Heti vaalien jälkeen tästä hallintarekisteröinnin laajentamisesta irtisanoituivat kaikki puolueet. Nyt tämä asia on kuitenkin irrotettu Gustafssonin työryhmästä ja siirretty hallitusneuvottelujen korkeammalle tasolle talousryhmään, jossa kokoomus ja RKP ajavatkin läpi tätä veronkierto- ja salailulakia.